No niin, ja oikein. Lähtihän se kuvaamaan, joo, lähti kuvaamaan. Oikein hyvää iltapäivää, päivää, ihan mitä tahansa tätä videota katsottekaan, ja te voitte tulla oikein iloisen vibe kattimiehen luokse. Ensimmäinen kunnon, siis suoraan sanottuna sulaminen ja kuseminen ja botleeminen ja mitä ikinä näitä nyt onkaan, niin on tapahtunut, koska meikäläisellä oli 9-4 yllättävän hyvin meni siinä kohtaa, ja se päättyi siihen, että mä hävisin sitten mun kaikki loput pelit. Mikä on aina ihan mukavaa, mutta se nyt ei sinänsä mun mielestä mikään maailman ihmeellisin asia sinänsä ole, että mä hävisin ne loput pelit, koska meikäläinen ei tykkää mun omasta jengistä siis käytännössä yhtään tällä hetkellä, tai no oikeastaan tämän ainoa ongelma tällä hetkellä on se, että mulla ei ole mitään strikkeria. Siis niin pitkään kun mä en saa Potmi Sonia tehtyä, niin mulla ei ole kunnon strikkeria. Ja mä pidin koko VL:n käytännössä Donovania, koska tää Wilson tuli vasta loppuvaiheella, mutta mä en osaa yhtään pelata silloin, jos mulla ei ole kunnon jämäkkää strikkeria mun jengissä. Ja niinku tämmönen Donovani, aivan hirvittävä, tämmönen Kundananji-vaihdosta, aivan hirvittävä, Sony, ihan jees, mä pieni pitäisi sitä laidalla, koska sieltä pystyisi tulemaan enemmän vetää niitä finessejä sieltä vasemmalta, ja Wilson aivan hirvittävästi rekkarina, ja mä en vaan siis, koska mun pelitapaan kuuluu aina se, että mulla on nopeat, hyvät syöttelevät laiturit, ja niillä mä syötän sitten sitä niin kuin kunnon viimeistelijää, ja mulla nyt tällä hetkellä semmoista jengissä oo, ja tietenkin tekosyitä, opettele pelaa jne, mutta niin, tällä hetkellä vaan ei tällä strikkerilla tai näillä strikkereilla pärjää niin kuin yhtään. Mutta tämän viikonlopun parhaat pelaajat, Alisha, aivan loistava, Diaby, aivan loistava. Mä olin hyvin epäileväinen Diabysta pelin alussa, kun siitä oli sitä hypeä, mutta Diaby on kyllä siis oikeasti aivan uskomattoman hyvä tässä pelissä, ja suosittelen ihan jokaiselle, ja Son, vaikka se tältä vaihdosta nyt pelaakin, niin ihan kunkkuä ja ihan älytön, ja mä en malta ottaa, että mä saan sen potmin tehtyä, ja no joo, ensi viikolla lähdetään sitä 11. Siis pelaaminen oli muuten todella hyvää, mutta maaleja en saa tehtyä. Mulla oli noissa viimeisissä peleissä, vaikka mä jokaisessa yhtä pelin lukuun ottamatta enemmän niin kuin expected goalsia, mutta kun ei saa maalia tehtyä. Mä en tiedä, miten joku osaa pelata sillä, että on joku vaikka Kolomuani tai just tuonne Kundenanji tai mitä ikinä näitä onkaan, jotkut pelaa jollain Dembelelläkin piikissä tai jotain tämmöisiä. Siis ihan ketä tahansa pelaaja, joka ei ole niin kuin joku Lewandowski, Haaland, Kane, niin kuin siis mitä tahansa näitä tämmöisiä, meillä on hyvä shooting, jämäköitä, voimakkaita, tämmöisiä, mä en tajua miten niillä pystyy pelaamaan. Mutta no yleensä FIFA on tunnettu, tai EAFC, tai no FIFA oli, en mä tiedä onko FC enää tunnettu, ehkä se jatkaa sitä kuitenkin sitä perintöä siitä, että huonot pelaajat saanut parhaimmat palkinnot. Ehkä tässä kohtaa meikäläisen pakkotuurilla mä voisin ottaa tämän kunnioituksen, että meikäläisen pakkotuurilla voisi kuvitella, että meikäläinen on maailman paras pelaaja, koska tähän mennessä ei ole tullut yhtäkään promolappua, ja paras pelaaja, mikä paketista on tullut, on Ferland Mendy, ja tähän peliin on kuitenkin aika paljon massia käytetty ja aikaa käytetty, paljon mulla on näitä tunteja täällä näin. Katsotaas, meikäläisellä on 169 nice-tuntia, tuohon ei ole vielä laskeutunut tämän päivän pelaaminen, eli VL ja tälleen näin. Niin, ehkä semmoinen 175 tuntia yhteensä tullut pelattuja, vaikka mä oon kohta 300 peliäkin pelattuna, mutta enemmän se siitä nyt tämmöisestä turhautumisesta, waflaamisesta, eli ulivalittamisesta ja sössöttämisestä, ja mennä näihin palkintoihin. Semmoinen joku punainen lappuhan olisi ihan kiva. No, sieltä tulee Kimmich 88 sentään, ihan mukava, lämmittää vähän mieltä. Ja toisesta pikistä tulee sitten 91 KDB, hei, come on! Hei, näistähän tuli ihan mukavat kokonaisuuspelaajat ainakin, että ei sinänsä, en kyllä valita. Hyvää SPC-kamaa. Ja sitten meillä on tää 85 plus Rare Gold Player paketti, 50K paketti, Ultimate Player paketti, tai Ultimate Packi. Ja avataan 50K ensin, sitten 85 ja sitten Ultimate Packi. Ja tulisiko se ensimmäinen pelaaja viimeinkin. Täältä tulee kotsalainen centerback Arsenalista. Ei mitään hajoa, kuka hän on. Hän oli näköjään Ilested 384. Ja eipä oikeastaan mitään muuta, joo ei. Ja sitten avataan toi 85 ja sitten viimeisenä toi Ultimate-paketti. Anna semmonen uusi spessulappu sieltä. Vähän näyttää siltä, että ei. Englanti CB. Ja Saakelin John Stones, yes, 85, yes, mahtavaa.
Ja sitten meidän huikea Ultimate-paketti, mikä antaa aina, siis viimekin pelissä se antoi joka kerralla Ultimate-paketti, se antoi aina niin hyvää. En tainnut ikinä saada yhtään mitään Ultimate-pakettia viimekään pelissä, joten nyt, onko mitään? Englanti, right back, Liverpool, Trent Alexander-Arnold, ja sehän on meidän vanha kunnon moppi. Et kun tämän Alexander-Arnoldi kääntää toisinpäin, niin se toimii sitten hyvin vaikka jengin moppina, jos ei muuta käyttäjää, Koulibalya. Ja joo, on kyllä nämä palkinnot on kyllä siis ihan siis tätä näin joka kerta tältä se näyttää olevan tännekin vuonna. Ja joo, ei kai siinä mitään muuta kuin vaan, että pitäisi opetella pelaamaan ja näin, mutta ei tullut vieläkään sitä uutta hyökkääjää, joten no, ensi viikkoon sitten, mutta joo, kiitos katsomista ja hei hei.